Moikasta moi! Tämä on mun ensimmäinen video tällä kanavalla, koska mä halusin nyt tehdä tällaisen puhelinvidikanavan, joten tässä sitten teille tuleepi. Ja voisin nyt vähän kertoa teille, tai näyttää vähän juttuja mun jutusta. Ja aloitetaan varmasti ekana tuolta välittäksi näitä kavereista, joten mennään profiiliin, mä näytän sitten yhden tietyn tyypin, mutta mennään profiiliin. Eli tässä näkyy DJ Poju. Se on mun poikaystävä tässä pelissä. Sitten Alv 12, mä tunnen sen oikeassa elämässä, joten mä laitan sen tohon. Sitten, ja se on just paikalla kiittavasti. Sitten DJ Pon 500, se on mun tosi tärkeä, se on IRL-pesu. Ja sitten Enkeli 1543, sekin on IRL-pesu. Sitten mä en oo tehnyt vissiin leffoja yhtään. Ei oo mä tehnyt yhden, mutta ette haluaisi nähdä sitä. Tässä on artti. Mä oon nyt, täällä on kaikennäköistä. Mä haluan laittaa nyt sellaisen artin, minkä mä oon vasta tehnyt. Tai no viime vuonna tein. Eli 2015, joulukuussa. Joten mä nyt laitan sen tänne. Tiedätte varmaan What's Time isin silloin. Sitten tässä on mun lempiluukki. Mä vaihan nyt tohon luukin, koska mä en tykkää tosta edellisestä yhtään, joten mä nyt on. Sitten tuossa kuvassa on tommonen. Mä tein ton oikeesti itse. Mä laitoin tein sen Big Monkey sellaisella kuvamuokkauksella. Mä otin netistä kuvia. Ja sit mulla on tossa mun lempisoittaja. Se on parasta just mikä siinä on Ylviksen se What the Party. Mut mä en tykkää siitä yhtään. Sitten täällä on kaikkia mun tietoja. Minä olen Bella. Tosi eläin koira. Harrastukset tanssi ja kokkikerho. Sitten pitäisi muuttaa, koska mulla on keilausta. Suosikkiruoka jäätelö. Suosikki matikka. Suosikki elokuvitarink. Ei oo kyllä nää. Suosikki movie. Eli tyyppi. Toi DJ 500. Paras kirja. Minecraft aloittelijaopas, koska mä tykkään siitä. Suosikki TV-ohjelma. Tää on periaatteessa sarja. Eli Beauty and the Beast. Suosikki peli. Minecraft. Asu ei ole. Silmien värissiniset. Suosikki laulu jäihin. No ei kyllä enää. Suosikki juhla, niin on Halloween ja joulu. Suosikki musiikki Ariana Grande ja Robin. Ja mun pitäisi vaihtaa toi Ariana pois ja sit laittaa sille Sanni ja Erik Saade. Suurin YouTube-tähti ja hiusten väri vaalea. Mä haluaisin vähän muokkailla. Te näette minkälaista, kun mä tykkään suunnitella kaiken sillä tosi hienosti. Eli mä muokkaan kaiken niin. Nyt mä poistan täältä kaikki, koska mä teen tonne uuden toisenlaisen sivun. Ja sitten mä poistan itteni tosta. Ja sit mä lisään uudestaan itteni sinne, koska mulla on toi uusi sun, niin se on paljon kivemman näköinen kuin toi edellinen. Niin, laitetaan se. Ja tää kanavan nimi, no se on toi kuin LPS, mä oon ottanut sen, joten älkää just luulko, että mä oon kopioinut sen netistä, mä oon oikeesti ottanut sen. Ja sitten, joo, tossa on nyt toi, mitä mä selitän. Mä laitan nyt tänne kuvia. Vaikka en tunne enää sinua. Kyllä pieni. Ui. Hän ottaa mun mielestä aika kivalle, vaikka itse sanoisin, mutta mut se on nyt päässä kaikki mahdollinen. Vaikka en tunne. No niin, täällä on vähän kaikennäköistä randomia. Mä en tiedä yhtään mitä mä teen, mutta ihan sama. Itse asiassa mä voisin laittaa mun yhden lemmikin. Tiedättekö te ne uusvuostehtävät varmasti, kun moni tietää. Mä en jaksa tehdä niitä, mä en tee niitä, joten sitten mä laitan kaikki paitsi ton Halloween-lemmikin, koska en niin jaksa nuovata sitä. Vaikka mä oon tosi motivoitunut tähän peliin. Tai no, semmoista kulta tietty. Mut itse asiassa nyt mä poistan ne, koska mä pilaa tämän. Täällä on nyt kaikki mun lemmikit, jos tota ei lasketa. Tai kyllä se vaan lasketaan, mut niin. Ja täältä varmasti voisin tänne laittaa. Mikä tää on? Ai mä saisin joulukalenterista. Mä oon saanut tosi paljon lahjoja, kuin kaikki tällaisia tavaroita. Joten. Siis mä voisin laittaa tähän animaation. Toi on uuden, minkä mä oon nostanut. Se on poseerauksissa. Mulla on aika vähän näitä. Noin, nyt tää on valmis. Okei, tossa on nyt tämä uusi.
Sitten Avartseja mä aloitin siis tyypin niitä viime vuonna kesällä. Ja no, mä pääsin viime vuoden aika vystykselle täällä. Melkein kaikki mahdolliset auki. Mutta ei kyllä, tai itse asiassa kaikki on auki, mutta niissä ei timanttista juttua. Nämä 3 on lähimpänä timanttijuttua. Sitten luovuus, no että se on tietää, siellä on 2 eikä 3 auki. Että ja itse asiassa mäkin voisin laittaa kuvan nyt apua. Nyt. YT. Se oli Miss Elisa. MSP. Tossa noin. Ja sit sosiaalisuus. Sielläkään mulla on hirveästi tää. Muistaakseni. Joo, heippuvaksi. Että. Juu. No soppailuus melkein kaikki autotat toi. Ja lähempänä niin tässä on tämä. Koska mä oon ostanut 77 000 mä oon ostanut mun kaikki vaatteet. Mitä helkkaria. Mitä oikeesti mä en tiedä. Mä oon ostanut noin paljon. Kiva. Onko vähän leivän? Sillä aikaa kun mä otan, että mun leivä tulee pahtilimasta, niin mä voisin sanoa, että seuraavalla niin, siis tätä on selkään, onks mä ihan tyhmä? Että kun lahjavideo voisi tulla. Kommentoikaa mikä päivä. Okei. Pelataan nyt vaan tosta. Mun työmusiikka saadaan. Lukeudu kuin palkeakeen. Mä en nyt oikein pysty, kun meillä on liikaa asuslaita. Moikka! Hullut kortit. Kiitos! Aivan näin. Tonnekala. Täällä ei ole mitään oikeastaan. Eikä kaikki laittaa noita oikein maailman vastauksia. Lohjalenta. Missä on pahtoleipää, missä on meetvostea ja puppua. Jee. Hitain. Minä itse. Mä oon kyllä sillä aikana juoksee. Koska mä voitin meidän koulujen olympialaisessa myötä. Niin, siis mä voitin meidän koulun olympialaisessa pikkusmatkassa, eli 1 hiakkakenttä 2 kertaa ympäri. Että huhhuh. Pikachu. No joo. Miksi mä en ikinä voita? I got it from my daddy. Okay. Tää puhevideo oli tässä. Mä en nyt jaksanut oikein tehdä mitään. Ensi video mä suunnittelen jotain. Mutta ehot alkaa tänne alas, että mitä voisin tehdä teille tänään. Tänne niin pitää puhevideoita. Voisin tehdä tänne artit. Onko ne niin hienossa meidän yleensä tee. Mut jos joku viittii kertoo tai jotain kommentteja, niin mä olisin tosi iloinen. Ja mä laitan tänne alas mun blogikanavan, eli käykää sieltä, siellä on se on mun yhden kaverin. Eli siellä on 1 Minecraft Pocket Edition video, ja se on poika.
Mut joo, kiitti kun katsoit, nähdään pian, moi moi!